Olipa kerran eräänä tavallisena iltana. Kuutin ja Depen teki mieli pelata Super Smash Bros. Ultimatea. Mutta Duono ei voisi netin välityksellä pelata ladderissä, jotenka tarvittaisiin haastajia itse järjestetylle taisteluareenalle. Siispä ei muuta kuin ilmoitusta Kuutin kulman Discord-servulle ja sitten vaan odottamaan vastustajia. Jos niitä siis tulisi enemmän kuin yksi. Me kaksi yhtä vastaan, niin hakataan yhtä ainoata. Tänne ei tuu ketään muita. Kauhea ilmoitus tehdään ja sitten tänne tulee vaan yksi halukas paikalle. Mitenkö olisi tää video pelkästään täällä? He lenkataan täällä niinku lobbyssä ja sanotaan, että on tyhmä. Joo, aprillia. No niin, pistetään vaan ättiä. Kiitos kaikille smärmeleihin osallistajille. Kiitoksia, kun liititte tänne. Oi vittu. Depe, tänne ei tuu ketään! Tää on sun... Tänne ei tuu ketään! Miks niin monta reaktioa tuli tuossa, saatana? Ei. Me oli sille, että joo, tänne tulee vittu varmasti nämä tyypit, jotka reagoi, mutta ei vittu, ei tule sitten, ei. Shutting down there. Ei vittu. Okei. Anyway, pelit peruttu. Hakkaan Depen yksin. Kiitos kaikki. Kiitos kaikki, eli kiitos Julle. No mutta Depe, me voimme hakata toisiamme. No niin, nyt olepas nyt tänne, niin nyt ihan hyvää, ihan kivaa meillä tulee kahdestaan kelma. Ei me tarvita ketään muita. Ah, joo. Ei me tarvita ketään katsoja pelejä. Me ihan niinku keskenään me voidaan. No niin. Ei, me huppari. Tää on täydellinen musiikki. Yritäpä vaan! Kuule, koirat kattoo vaan vieressä ihan tonnin seteli ilmenä. Ei, Kuutti, sain parin. Nyt onnistui, sanoi Julle tuolla kulmalla. Se laiva meni jo. Oi, vittu! Menikö? Vittu! Ehkä sun olisi paras mennä kotiin. Tuota ei mene videolle. Kyllä toi menee videolle. Sä et voi nyt paeta tätä, kyllä tää menee videolle tää. Nyt kun sieltä on tyyppejä tulossa sen jälkeen, kun oltiin jo lopettamassa. Ehkä olimme liian kärsimättömiä. No niin, kato, joku tulee nyt. Oi, kato, sieltä tuli joku! Puro tuli tänne, meillä on puro! No niin, hei, nyt me ollaan oikealla puolella. Hei, kato, me päästään pelaamaan! No niin, ja nyt näytetään. Nyt tää video ei oo pelkästään sun nöyryttämistä, nyt me päästään niinku yhdessä nöyryttämään. Mitä sinä puhut? Minua ei ole nöyrytetty kertaakaan. Minä olen se, joka nöyryttää minut, ei kukaan muu. Tää on lähimpänä Kingdom Hearts-kontenttia, mitä te tuutte tällä kanavalla näkemään, kun me pelaan Sephirothilla Soraa vastaan Smash Brosissa. Ai! En tiedä, missä me on. Varo, nyt tähtö, pommi tulee! Ei, sillä oli reflektori! Niin, hei, mä oon pois tieltä, okei. Okay. Houkuttelen tänne, nyt tulee, täältä tulee. Ei, älä tee sitä reflektoria! Okei, meidän pitää tappaa toi Wolfi, meidän pitää tappaa Puro, muuten tästä ei tule yhtään mitään. Meidän pitää tappaa se, niin mä voin tehdä gigaflairin rauhassa. Irti minun paavasta! Oh! Okei, ne oli hyvä, ne oli Puro kuoli yhden kerran. Meemme kuuterar! Mikä? Mitä tapahtuu? Mitä? Kenellä? Mitä? Sä löit minua, vittu ei! Kun se Puro oli meidän keskessä! Ei, varo, täältä tulee! Ei, jätä. Oi, sulla on Super Armori onneks, niin... Et just lyöny mua! Okei, meillä on molemmilla yksi tokkia, näin on molemmilla kaksi. Tepe, meillä on nyt ongelma, näin sua vahingossa. Tulee turpaan! Ei se osunut muuhun! Hyvä! Okei, mulla on siipi. Oi! Kato siitä, mä saan molempia. Oi, kato! Veistä! Eikä se stappannu, miksi mä tehnyt mikrofleen? Mitä sä teet? Mä pelkkään näitä. Me kuoli. Joo, ei mitään hätää, nyt mua ei tarvi varoa sua. Nyt mä voin näyttää näille molemmille. Ei mitään! Okei, meillä on selvästi nyt tässä tämmönen pieni ongelma. Sephiroth ei selvästikään toimi tässä. Joo, ottakaa semmoinen vähän hahmoa. Koska tiedättekö, mikä hahmo tähän tuli vähän aikaa sitten? Shantai ei ehkä päässyt oikeana hahmona, mutta hän pääsi tänne Mii Fighter-asuna ja se on minulle enemmän kuin tarpeeksi. Ja nyt
Nyt Santtu näyttää kaikille, mihin hän pystyy. Kunhan nyt et lyö mua siellä varlokpunchilla vahingossa, niin... No katotta. Mä veikkaan, että se tulee Sans Undertale myöskin. Joo. Mulla on jotenkin semmonen kutina. Ei oo, se on Seppo taalas mua siellä! Seppo! Ei vittu! Itse Seppo taalas mua huissa siellä! Se vallataan sit sitä varlokpunchia siellä, kun mikäkin... Kyrmän syvillä huhkuu hullu mies! Joo, ei kuule... Ihan oik! Mitään tarvii pelätä, nyt kun Shantae on täällä talossa, niin... Mulla ei tuu mitään tollaista niinku välttämätöntä hinkua, että mun pitää päästä painamaan gigafleeri pohjaan, niin mua ei voi reflektata ja tappaa. Seppo taalas vaan ampuu granaateilla, mitä täällä tapahtuu? Vittu kun me ei tiedä tuu Sepon liikettä! Ei, Seppokin on heikko miekoille, ei haittaa. Ei haittaa, lyöt vaan miekolla sitä turpaa. Teet vaan Farlock Punchia koko ajan, niin... Turpaa! Oi, kato noin! Ei, helvetti sit. Näin se vittu käy! No niin, hei! Nyt tää on kaikilla yks tokkava! Ei perkele! Ei mä kuolin, voi vittu! Näytä niille! Nyt tuo... Mä näet niitä turpaa varo Seppoa! Seppo tulee! Ei, ei! Ei ne tekee se vitu! Varo, ettei ne tee sun sitä vitu special beam kannonia nytte! Nytte vaan... Spämmit sivun meitä ja... Oi hyvä! Painu vittu! Nyt vaan turpaa sitä Seppoa! Seppo! Varo. Seppo. Varo, ettei se nyt spämmi sua helvettiin sieltä. Oh, hyvä. Kuule Seppo. Älä onnittele! Miks me tehdään tota? Miks me tehdään Seppo tulee, Seppo tulee! Varo Seppo! Joo! Sitten kun me... Juhuu. Se oli hyvä matsi. Me ei tehnyt tarpeeksi sitä overleg juttua. Vittu Seppo jossain antiikkipuvussa. Tää on se Redemption arkki nyt. Joo. Heti kun Seppo lähti, niin nyt lähtee poppaukset. Niin, joo, se oli nimenomaan Sepossa oli tää ongelma, miksi me ei olla nyt vielä hoitettu ensimmäistäkään matsia. Oi, katu Falcon Punch osu! Mä en ajatellut, että se osuisi! Ei mitään tapahtunut! Mitä vittu? Vittu FNAF Boy tulee sieltä niskaan! Mitä helvettiä tapahtuu? Oi hyvä! Hieno! Kato se kuoli! Miten se kuoli nyt jo? Sori! Voi vittu! Minä menen tänne sivuun seisomaan! Hakkaa se! Miksi tappelee? Minä oon kiltti spectator täällä, minä katson nyt teidän 1v1i. Mene lyömään sitä! Lyö sitä miestä! Näytä mihin sä pystyt! Oi noin! Kato nyt! Ei voi tarvitse tapella, kun sä pärjät itse! Kato noin! Mä oon vaan tällä mentu. Me halusin päästä tarpeeksi lähelle, että me pystyn vaan counterraamaan sen luodin ja lyömään sitä turppaa, mutta ei oikein onnistu. Nyt tämä toimii! Katso, saatiin me tänne pelaan ja katso nyt, että me saamme... Go! Kyoto Japan musiikki se. Noniin. Aaaa, minä vaan persen varetan kaikki. Se on nyt tää minun suunnitelma. Oi, sori. Oi! Aaaa, sieltä iso halli! Minä olen Ninja! Ota varo! Joo! Turpaan! Voi vittu mikä! Just ei hypätä pois alta! Ne on molemmat minun kimpussa! Jaa, finisher! Boom! Ne ei keskity suhu yhtään! Tämä on kosketus! Oi! Keskitykö minuun? No, jo näin matsien kato pitäis mennä, että me vaan tuhotaan ihan niinku... Joo, niin. Siis sitä Julle-juttua, sitä ei tapahtunut ollenkaan. Joo, eikä varsinkaan sitä, kun sä hyppäsit Side Bellen rutkoon sinne. Minä otan random-hahmon, tulee hauskimpaa. Minä raivostutin naksua joskus Sonicilla Brawlissa. Minä oon Duck Hunt. Minä en osaa pelata tällä hahmolla yhtään. Sun pitää nyt oikeesti näyttää ne sun taidot tolla sun vanhalla mainillasi. Go! Jos mä saisin King Dededen randomilla, niin sitten kaikki tuhoutuu. Se oli minun Smash 4:n ikuinen maini. Mä olin kaikkein ehdottomasti paras Dededellä pelaamaan. Ei! Koiraa ei saa lyödä! Vittu! Mä en edes nähny mitä sulle tapahtuu. Mä et nähny! Kuka ei nähny mitään! Miks täällä on tavaroita? Kuka tekee tavaroita? Minä heitän vähän tavaroita, sori. Mä vähän koet olla jotenkin hyödyks tässä, niin... Ai! Ei! Ei! Pyörit suoraan suuhun! Ai! Mitä me teen? Mä en tiedä, mä en pysty yhtään keskittyä, että mitä sä teet, kun mulla on niin iso säätäminen itteni kanssa. Mitä vittua?
Miksei vittu keskeyttänyt sit? Joo. Joo, ei hätää, kyllä mä pärjään, mä näytän näille. Hei! Oi vittu nakkaatti, mä en osaa tällä haavulla yhtään. Asiot Peach, aha! Joo, kiva tietää, mä oon vielä täällä pimeydessä, mulla on vielä, ota hetki. Mä olen tommonen persikka. Minulla on hyvä persikka. Peachista löytyy paljon materiaalia. Peach oli yksi mun meinejä Brawlissa, kuulen. Sinähän hakkasit minut teillä silloin Peachilta. Hakkasit. En minä muista, kenellä kaikilla vasta hakkasin. Mä hakkasin niin monella. Oi, sori! Ai! Nyt sinä hakkasit minut Lidlmäkillä! Seis! Selvisin ihan elossa. Lidlmäk on naisten hakkaaja. Turpaa! Kaikki matsit menee vaan tähän. Sä vaan vedät ton charge punch ja vedät tän mapin läpi, kun kukaan ei kiinnitä huomioon suuhun. Perse isku! Peach on niin vitun tinki, että perse lennättää helvettiin! Oi. Moikka! Oh, hyvä! Oi sori! Sä tulit siihen, minä olin siinä puttaamassa heittämässä golfia, niin se ei tulee sinne tielle hupsista. Hei, mä otan sitä kiinni ja sä et tuut lyömään sitä. Joo. Vittu Peach, ihanat huudot. Noniin, lyö! Noin, hei! Yes! Siusta läpi, kuule! Maan läpi nyrkki, penetroi Peachin ihan huolella. Daisy, pa-pa-da-pa. Mikäköhän hahmo minulle tulee olemaan? It's Daisy! No niin, hei, kato, no niin. Daisy, nyt vaan Rosalina puuttuu. Sitten on koko pornoprinsessa kööri käyty läpi. No ei, kun vielä on Ganondorfi. Go! Tää on muuten niinku isoin vääryys tässä pelissä. On se, että Daisyllä ei oo Hi, I'm Daisy -taunttia. Ah, no niin perseellä helvetti! Kato! Jenny Superstin yritti minun läpi. Super Armori on siinä. Freddy Fazbear siitä. Oi, melkein meni sieltä rikki mulla tossa. Ei hätää, mulla on touhu täällä. Ai, mitä sä teet? Me yritän kannustaa sen. Ai, mun persi! Noni. Ei vittu, me... Ei, kato, hän oppii, hän väistää. Kato, mä pelastan sut. Oi! Hyvä. Noi! No niin, nyt käy paskasti. Ai! Oi! En kuole. Nyt kun tuut oikein jopatsilla, ei! Moi! Ei! Mä en pysty pidättämään sitä tarpeeksi pitkään. Ai! Vittu! Lyö sitä miestä! Oh! Moi! Ei hätää, mä tapoin tonkin. Ei hätää! Your sacrifice wasn't in vain, mä se sai tapettua sillä tonkin. Se vaan Mario jumppas mun päältä, kun me yritin mennä finissa, mutta... Saattana. Jippii, minä jäin! Daisy voitti! Meillä on pilvi, meillä on soitin ja toinen soitin vastaan kaksi seksikästä prinsessaa. Kaksi sinistä seksikästä prinsessaa. Luma, tuu tänne, älkää hakatko mun lasta! Ei, joo. Luma, älkää lyödä! No one saw anything! Mä oon pikku poika, ei saa lyödä! Prinsessa potku, oi saatana! Wonder Wing, okei. Hei, mun prolla ei oo nää Wonder Wingia. Oi, sori! En kuollu, ei mitään hätää. Oi, kato siellä, hei, kato, tapasta, sinu, oi, siellä, oh. Nice! Ei, mitä vittu? Ah, sen lumaan löi sua siellä jossain sivussa. Oi, vittu. Oi, sinne lenti. Oi, no niin, hei, sitten panjoa vaan paskaksi enää. No niin, hei, tule, no. Ei! Kato, kyllä mä tällä voitan, mutta lyö sitä miestä noin! No lyö sitten, satan molemmat. Sinne meni. Piti vähän tuolle niinku koulukiusata sitä silleen niinku kiussa, et pitää vielä. Joo, toinen pitää kiinni ja toinen hakkaa. Tää on niinku, me ollaan raukkamaisuuden huipulla voitettiin. Prinsessatiimi voitti. Muistuttaako tämä miten paljon sitä sinun työtäsi siellä alakoululla? Joo. Samanlaista lasten katsemista täällä. Paitsi, että tää on hauska. Ah, no niin, ja täällä saa hakata niitä lapsia. Hei, kato, no niin, tuolla toi on melkein niinku koulutalo toi.
tai tätä kaupungintaloa tuolla ja... Ei tää vittu yks oikeesti ammu vaan tuolla Falkolla. Ja se ampuu siilikala! Siilikala spämmii, se pitää tappaa! Sori! Ei mitään hätää, se on tuttu homma. Tuttu homma, kun kornot kimpoilee ohi omaan naamaan. Ai! Oi! Se on niin, nyt Falkokin lentää taivaalla. Kuules Cloud, ootko lukenut Matikka Kokkisen? Eipä ollut tainnut lukea Matikka Kokkisen. Ei älä minua lyö sillä! Ai ai ai! Pelasta mut! Mä en pysty tekemään mitään! Auta mua! Auta! Seis! Jumalauta! Okei, no niin, hei. Mä otan suihin ton Cloudin ja sä tuit ja vedät varannut patsilla turpaa. En mä sua ei muuta suuta pitänyt ottaa suihin! Älä vittu! Älä vittu! Suihin, saata! Kato nyt, no niin. Älä vittu! Älä tee tuolle! No kun se karkas! Ota nyt, no niin. Se rimpuilee! Vittu, oisit sylkässyt se pala. No niin. Voi ei, jos mä sylkäsen, niin se on sun suhu. No niin. Kato, ei se toimi, se pystyy dodgeamaan sit sulle. Okei, no tääkin toimii. No joo. Pylöt is gonna crush my ass. Ah, no niin sieltä se oikea opettaja nyt tulee. Ei, älä lyö sillä korttakepiin, anteeksi. Senpai! Ei ollut tarkoitus erottaa Claudia koulusta. Mä kyllä inhoon Byletin. Byletilla on aivan perseestä joka ikinä. Joo, se on kyllä niinku ihan vitun vahva, ihan liian vahva. No ei se on liian vahva, mutta mä en tykkää yhdestäkään sen hyökkäyksen. Joka ikinen hyökkäys on ärsyttävä. Ja sitten on vielä tämä Belmontin perkele, mikä täällä spämmii ruoskallansa. Oi noi! Hyvä. Siitä! Oi. Minulla oli 70 tuossa ja se heitti mut tuolla se tuu vasaralla. Ei voi mitä vittua! Kato nyt toi vittu ruoska perkele! Hei! Vittu, toi on pelottava toi vasara. Mä laitan sen nyt taskuus jonko. Oh, hyvä. Okei. En... Nyt on kaikilla vaan yksi tokki enää. Nyt on kaikilla yksi tokki. Aako. Okei, ei mitään hätää. Dedede on palannut huonommistakin paikoista. King Dedede on jo ennen käännetty sorvi järjestä. Noniin, nyt on 1v1. Noniin. Ei, se ei ihan osunut. Come on, baby. Ei, et tule nyt sillä vitun! No niin, vararehtori, vararehtori! Oh! Turpaa! Älä nyt, ne! Ei, et tule sieltä! Joi, Byletti vittuun nyt, Jouko! Ai! Come on, tiikeri! Yes! Ai vittu, se oli close, se oli ihan vitun lähellä. 3, 2, 1, go! Oi, nice! Oi! Vasara tulee! Ei, toi on okay. Perseestä, aivan perseestä. Ai, oi! Okei, Jullalla on 2 tokkia, kaikki muilla on 1. Vitu Byletti, vitu opettaja senpai, mene helvettiin Jouko! Voi, ja meteori tippuu ja maailmanloppu tulee! Koulun henkilökunnan tappelu aiheuttaa maailmanlopun! Okei, Jullalla on 2 tokkia vielä, me ei nyt voida niinku antaa sille mitään mahdollista, se voi vielä hakata meidät molemmat ihan hyvin. Mä kuolin, sä oot yksin nyt! Ei vittu. Sä oot yksi! Opettaja tulee ja hakkaa kaikki! Opettaja, älä anna välkisuutta! Minä olen vahvittu! Minä vaan leikin! Oi, mitä? Mikä? Oi, saatana! Oh, you should activate my track card. Varo! Sulla on 1 tokki enää. Joo. Ai! Ei! Kato se! Ei stompannu rotko! Ai! Ai, älä anna se stompaa sua rotko! Mitä vaan, mutta älä anna se! Kato nyt! Se! Voitit ilman, että ei syrjitit. No niin. Tuo oli kyllä karma. Vittu, onko saatana rupes kokit? Vedittäkö molemmat se virti? Hyvä idea, joo. Toi on muuten itse asiassa erittäin hyvä idea. Joo, näin me tehdään.
Oi! Täältä tullaan. Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonni. Mä en oo hirveesti Sephirothilla pelannutkaan. Ei sillä tarvikaan pelata yhtään, kun siis niinku se, sulla on yksi liike, mikä sun pitää tietää, se on vaan niinku B-pohjassa ja sitten sä niinku tapat kaikki. Op, räjähit vähän samalta. Ei haittaa, se on kuuluu asia. Oi sori! Sori! Vittu! Toi ei kuuluu asia! Se vaan tulee äijä ja lyö miekalla paskaksi. Nyt tulee pommi! Jäkitskys! Kato, no niin, kato! Nyt äkkiä Bowser paskaks! No niin, varo! Nyt tulee! Ei! Pihana plätti, saatana pekonimies, pilasit taas kaiken! Mä olin niin lähellä, se olis ollut niin hieno! Oliko pakko olla noin ilkeä miulle? Oliko pakko olla noin ilkeä? Ei pieniä maallisia iloja saa! Kulkkaa! Sulla on... Hei, pystytkö sä herran mulle stokkiin? Mitä? Okei, mä pöllin sulta yhden stokkiin, että mä pääsin takaisin. Tätä sä et saa ikinä, pekonimies! Anteeksi! Väistä. Ei ollutko. Oh, okei. Okay. Ne kuoli. It's all okay, joo. Mä voin vielä yrittää. Mä oon Seppo sentään. Okei, okay, kato. Jos ei se nyt sharea stokkia, niin... Noi, hyvä. Okei. Usko itseesi. Ei, älä tule sieltä nyt! Seis! Älä nyt vedä sitä piikkipalloa tänne! Vittu, perse on kovana! Ole hyvä ja poistu. Vittu! Siinä se on! Vittu mikä! Pelin paras haamo, saatana! Ei vittu, toi oli loistava. Kyllä me oltais muuten hävitty, jos se et ois ottanut multa tuota yhtä elämää. En me ois vittu voinut yksin noille pärjätä mitenkään.